tai sit puhuttissa. Ja sit tän noohan tätä, tää noo falsionit, niin noohan tätä on yksi tuhoamiseen. No en oo tuhoamiseen, mut se jäppä falsionilla kun lyö chainista läpi. Niin, kun siihen, että perus käyrämiekka sillä viiltää, niin chainit kaveri nauraa. Pitää olla enemmän voimaa, jos painoa tuon kärjessä. Mut sehän takia... Naukka! Kyllähän kaikki tarkkoja, mitä voimme tietää.